niin siellä on jotakin. Mutta pooni se ei ole, koska se vetelee pitkin pohjaa tuolla menemään ja se ei hypi eikä käyttäytyy kummaa. Jäkse vaan, ei? Törkeä voimakas kala. Se voi hyvin olla, että tuo päätyy ruokapöytään. Tää saa ihan tosissaan vääntää. Tää on oikeesti ihan järjettömän paalu. Onko se ollut mehkeä kestää kyllä? Siitä. Kestääkö Haltasepa ja Hauperi? Järjettömän vahva kala. Jack Greval. Ja muuten iso. Lähti vielä vähän lapasesta. Nice one. Yeah! Aika komea. Miten hiukan voimakas kala. Strong fish. Taas pari valoa.